Shattered house of glass.
ketään huoneessa. Arvostan. Mitä sanoit? On siellä joku. Me ollaan! Me ollaan sankareita. Kaikki. Vaikka niin kovasti tykkäänkin tämän toisen hemmon lauluäänestä, mutta laitko vähän pienemmälle tälle mun kaiken tyven. Aivan oikein. Siis en sinne päin mennä vaan tänne mun kautta. Jatketaan sähellystä. Ihan parasta. Hei! Ei tuu tossa selväksi, kun meidät spikattiin sisään jollain muulla nimellä. Mulla on The Lidocaine. Me mennään kesäkuussa nauhoittaa kolmatta albumia. Ja senpä takia meillä on miljardeja toisen albumin levyjä mukana. Ja tarjoamme teille tänään erittäin, erittäin hyvää bargainia. Eli On The Road To Miljard-albumi, siihen kuuluva teepaita, 5 €. Myydään kanttini tyhjäksi, saadaan rahaa tulevaan nauhoitukseen. Jos ei maistu, niin vittu imekää fabricationia. We'll be right back.
Oliko kaikki tämän mennessä pelkkää saastaa? En kommentoi.